no tarvitse niille varmaan se on mitään magic juttuja, niin sen takia sille... No, ei! Apua, apua, sora vittu. Tartsan on vain... Mikä se sana onkaan? Yksinkertainen mies. Tai no ei yksinkertainen ollut se sana, mitä mä etin. The big Blackfoot looks suspicious. Tämä vai? Siinä on... Apu sä missä sit? Ja kun se on tossa se iso mua hedelmä. Missä? Tuossa. Aattu. Näyttää syövältä. Kasvain, se on kasvain. Kasvain sanoi kasvain ja kasvoi vain. Suomen kieli, kaunis kieli. Suomen maa paskemaa. Erikoisia tauluttaa. Come on girl. I'm a monkey girl and boys. Se vaan grindaa tos silleen uuuu. Pitää grindaa, voi liftaa tai jotain. Mä voin ihan helvetin vähän HP:t. Eiks näis peleissä koskaan ajatella pahisten tunteita, ne tekee vaan työtään. Ja niillä elättää itteensä. Niin ja ne kuolee sen takia, koska meillä on enemmän voimaa. Kannattais käydä enemmän salin repisa. Tai sit get blessed by magic power. Ei niillä oo varaa sellasii jätki. Suomi meininki. Onks mun tarvitsis tehdä tulle hedelmälle jotain? No varmaan, me voit tonne ylös ja hakkaa se. Joo, toi tiikki muut jotain on vielä kulkusta. Miks toi kiveen. Jop! Katsotaan, mitä netti sanoo. Pitää hyökätä hedelmien kimppuun. No oli niin, se oli ensin laivaa. No jotain sinne tänne, en mä tiedä, mutta olisikin kimeilmöi. Hetkinen. Nyt se on vaaleempi. Kai. Kai! Joo. Aku hoitelessa sillä välin kun me hoidellaan tää. Tuolla on. Onks se joku aika tai jotain? Vai olenko väärässä? Et. Onks tää liittää? Tuntiin. Jee! Yeah. Sehän meni ihan paskeksi. No meni joo. Mitä toi tekee? Oi! Fury Swipes! No Fury Vitus Swipes. Tähän pitää polttaa ne. Mitä? Jahas. Tapahtuu sit jotain. Ei antanut mulle mitään. Arkku. Ei näin. Ei deep freeze, mä toimiks on toimijassa. Siinä tuli kukke. Pääkii kukka. Lolla nyt maan. Joku syyttää metsäpalan. Sit luonnonsuojelijat hyökkää sun kimppuun. Niin. Toinen paska jatka puoleen. Onks tää vielä jotain, että nyt sä ton ison kimppuun? Missä tää on pahis mukaan?
kyllä tää pitäis olla tai jos on taistelu käynnissä. Aijaa. Lol. Huijasivat minua. No vittu. Clayton came to an attempt and that's the last thing I remember, said Aiska. So Clayton! Gorilla strapped Turk ran. We must help the gorillas. Gorillats. Palaan on tuolla. Mitä hel... Alanus. Niillä on suhe. Pitäis mennä sinne kämppiin ton... Bamboo Ticketin kautta. En mä sit tiedä, onks sille joku... Kauhe. Oma reittinsä vai... Hug it out, bro. We must have to go relax! Ei oo selvä. Toki me pitää mennä ees taas, ees taas. Niinku tuo vie. Miten mä pääsen sinne? Onks se kipetys taas en oo? Onks se täällä tosta reumasta kiitolle? On liian huono. Perkele. No, kokeillaan. Sitten tässä on... No joo, mutta... Tuot vissiin pääsee hippolaguniin. Niin, miten mä pääsen bambu-tikettiin? Sitten mä vaan menin tämän kautta tai jotain. Taas taikamies. Se oli vaan niin saatavasti. Ei, paska. Mä en tiedä mitä toi on. Allah! Allah! Nouse! No, mä en tiedä mitä sillä tosta tilanteesta on. No ihan sama jätkä, sä voit pökkää sitä. Avaimellas. Monkey magic. Ai, no ei sitten. Hei seis. Mua. Miksi tyylillä koko kolmas ei voisi olla joku haa tai haa? Miksi tyylillä koko se haa haa kien haa come on haa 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 come on haa haa haa? Vittu, se on kivaa. Quack quack. Mitä toi tekee ihan? Nää on seksuaaliset konfuusioita. Hei seis! Ja se pudottaa banaanit. Tää ei ole Mario Kart. Noisen. Naisten hakkaa ja maine kiiri edes. But it's a female monkey. Tässä on mennä tänne. Feministit don't care. Tulet. Mä olin silleen siinä lukee Clayton, mutta mä olin silleen... Mä ajattelin näitä vaikka ruskeana mustiaan. Don't hurt me. Whoa? Tällä on tommonen resting bitch face. Clayton? Not Clayton. Not Clayton. Okei. Lol, joka pitää mäkkän kimppuun. Oh shit! He shot us! Senkin lasten tappaja.
jolla on hyvin vähän elämää, ja nyt Jeesus tuli. Tuossa Suomeen se saattaa rahaa siitä, että sä pahantit meitä. Kauhea pyssy. Nyt se lähtee. Wow! Vau, wow, se paljasti... Se on vaikka kaunis... Paljasti paratiisi. Clayton silti... Oh god! Se on lentävä ukko. Se on saatana. Okei, okay, bye. Aku vaan skitsoo. Aku skitsoo taas. Ota tästä vähän kiinni. Nyt on ihan saatanallista touhuu. Huh. Oh my god! Se otastaa liskolla. Mitä täällä tapahtuu? Tää on trippaa. Kuitenkin vedettiin jotain sien ja ei mun liskoni. Tuhotaan sen lisko. Se varmaan lävisi sen perseen noilla tiiteillä. Kiva QM sille sähkösokkeja. Mut se ei menetä yhtään elämää, eli pitäisikö meidän niinku... Ehkä tää alkaa kriitin nyt kuitenkin myös. Wow, mitä taikaa tää lentää. Joo, just se pitää hakata. Tulkaa tänne jätkät, eli sen vitun liskan kanssa. No sä pärjäät yksinkin, niin mitä väliä? Pärjäisin nopeammin, ja nyt se hakkaa mun kimppuun. Niin, sen takia sä tarvit niitä, että ne voi hakkaa sitä ja sä voit hakkaa tota. Kato, no nyt se lähti pois, niin nyt se voi olla taas. Mä lyön sitä selkää. Murran selkärankasi. Mut se on kyllä päähän. Kaikki ne asioit. Oh, orgasmi. Mitä nyt tapahtuu? Sydänkohtaus. Hullu. Käänny. En lisko räjähtää. Itse tuho. Syön sut. Suoraan vaan silleen, mitä tapahtui? Mä en nähnyt mitään. Niin siellä on sellainen, mitä kaivaa sen. Kauniin sieltä ripaasta. Attain the power of healing. Yeah, learn magic spell cure. Cure. Kure. Cure. Cure. Kävin salilla. Taitan niska sinäksi. Mitä? Panu vittu mun täältä, me ei haluta sua tänne. Okei. Okay. Ai, varmaan sattuko tää hessu. Ottakaa kaverit. Menkää etsimään Eldorado. Mut tää ei oo niiden leffa. Meidän leffa. Oliks toi niinku silleen... Täällä on joku... Joku jonnekin, vai oliks se silleen ne pois? Kai se oli joku jonnekin. Eikö se on tie Soran ja Riku jo? Soran ja Riku. Okei, ole kotona. Mutta minä en. Mennään siis luolaan. Minä on luolaan. Waterfall Canyon. Cavern. Katso kuinka kaunis se on. Voinko kävellä siihen? En voi, se on liian vahvaa. Tuo vesi on varmaan puhtaampaa kuin puhtaus. Saan ottaa arpun. Oi! Hop! No. Talkkuja. Hitto, en tiedä pystyä sinne. Mithril. Saatiin sun muuten jotain. Aivan se... Your... Kato, meillä on niitä kaksi perkele. Joo, meillä on toi luettu strike back after parrying and enemy blow. En tiedä. MP haste. Boosts MP recovery rate in the... Tartsanilla on vitusti. Katos kovaa poikaa. Mut sille ei oo yhtään AP:t. Increases odds of dealing crit. Eikö, kaks.
Mut kello on sitten se Cure. Cure. Mä tiedän kello on Cure. Kurre. Kello on Kurre. Meillä on kyllä aika vitosti AP:t, että voitaisko nostaa tää. Shot it wait. No. Ihan sama. En mä tiedä, tuus mä koskaan edes saamaan sitä, mutta... Ha! Yksi MP menee siinä. Voisko vaihtaa? En tiedä. No ei varmaan. Emme kuolla kuitenkaan koskaan. Niin. Saas nähdä. Luola tämän tai jotain, mitä se tekee. A rare and most valuable ore. Okei. Mä en tiedä, minun pitäis mennä. Hetkinen, mä tullut tänne jo. Oh god! Minä pitäis tulla itsari. Ootko sä kattonut Taylor Swiftin pääluplatinan musiikki? Mitä? Mulla on sitä biisiä sen mukaan vielä. Sen pitää. Miks? Se on hauska. Onks siellä koodi otettu? Ei suojamatta muuten. Ei, se on vaan sellainen läppäri. Aha. Millainen läppäri? Paska. No en mä tiedä, vaan mä oon mitään. Hetkinen. Ollaan ansas. Vai pitäis mennä meitä jonnekin muualle täältä? Eiks voi mennä vaan? En tiedä. Akua, sillä auta minua, Sora! En auta, mulla on omiakin ongelmia. Mulla on omiakin tavoitteita. Kyllä mä varmaan pääsen ehkä jostain. Älä saatana! No en pääse. Ei, tossa on juttu. Niin! Pää kiinni! Niin, eikö sä mietit ihan huipulla asti? No varmaan, mutta onks täällä... Sora kuuluu sinne. No en tiedä, ei tää varmaan ole enää mitään. Okko. Mitä se on tuolla? I don't know, man. No ei tästä pääse enää. Mitä helvettiä. Tai ne tuolla on jotain. No niin. Ah! Kysymys mä. What the fuck? Vaan ei tiedä mitä täällä on. Se on valipavaa. Tai sit se on toi... aavevalo. This is your home? But that means... Huh? Buffalot tulee. The waterfalls! They echo all the way here! Friends there. Sea friends. Oh, now I've got it! Ha means heart. Friends in our hearts. Heart. Oh, so that's what it meant. Friends. Same heart. Where do they come and they lose heart. No heart. No see friends. No heart. No friends. Sorry about what I said. And shall we go? Yeah, over one, huh? Joo, team takka on takas.
ihmisiä peruisi. Tule avaan sisään, poikaseni. Plasmaleikkuri. Otamme oven taikamaailmaa. Jaa, ei sit mitään. Tämä on taas Afrikas marat. Love me, donor. Miks? Vaikka Aku on seksikäs. Apua. Kauheeta. Tai no, onks eläimiin sekaantumisesta eläin sekaantuu eläimeen, vaikka se toinen eläin on vähän semmonen ihmismäinen eläin?